Vieläpä löytyy itse asiassa HTML:stä osa 3. Asia, mitä ei ole käsitelty ollenkaan, on lomakkeet. Tämä on vain yksi asia HTML:stä, mutta se on aika tärkeä siinä mielessä, että se kommunikointi käyttäjältä sinne tietokoneelle, niin sehän tehdään aika vahvasti niin kuin lomakkeiden kautta. On tietysti muitakin tapoja, mutta että kun me rekisteröidytään johonkin palveluun, kirjoitetaan tietoja, täytetään veroilmoitusta tai tällaisia, niin silloin me käytetään lomakkeita. Internet-sivuilla on kaiken näköisiä lomakkeita, lomakekenttiä. Ja tosiaan HTML5 myötä niitä tuli edelleen lisää ja se on vaan hyvästä. Et JavaScriptilla voidaan käsitellä tätä lomakettä sitten siinä selaimessa tai sitten se voidaan lähettää sinne palvelimelle ja palvelimella sitä käsitellään, palvelinpuoli käsitellään tällä kurssilla myöhemmin. Eli lomakkeen runkohan on tietysti tällaisten form-tagien sisässä. Ja sinne form-tagien sisään voidaan laittaa n määrä input-elementtejä. Ja yleisesti ottaen siellä lopussahan on sellainen input type submit, eli siellä on se lähetä-nappula. Ja tämähän se sitten lähettää sen lomakkeen. Minne se lähettää sen? Niin sille tälle formille voidaan antaa attribuutti action, ja siihen kerrotaan, että minne se formi lähtee. Eli tässä tapauksessa se lähtee parser.php, eli palvelimella tuollainen tiedosto käsittelee sen, ja metodiksi valitaan gettiä sinne sillä kertaa. Formissa voi olla tietysti, tai siis on erilaisia kenttiä, ja se on tosiaan toi type, attribuutti, jolla me se määritetään, minkälainen se on. Niitä voi olla siis niitä tyyppejä, esimerkiksi button, checkbox, color, date, time, time, local, email, file, hidden image, month, number, password, radio, ranger, reset, just, submit, tell, text, time, url, week. Ja näistä aika iso kasa on silleen suht uusia, eli niitä ei ole aiemmin ollut, mutta HTML5 toi näitä mukanaan. Tietysti tärkeimpiä nyt on checkboxit. No, email-kenttä on nykyään file, password, radio, rangea, sitä mä itse tykkään aika paljon, mun mielestä oli erittäin hyvä, että se vihdoin viimein tuli mukaan. Semmottisia. Eikä siinä vielä kaikki, eli meiltä löytyy tietysti tällainen drop-down-lista, eli se tehdään tällaisella select-elementillä, eli se ei olekaan input-elementti, vaan se on select-elementti, eli tässä meillä on, tämän nimi on siis auto, ja sitten siellä voidaan valita erilaisia autoja. Tässä yksi on valittu jo valmiiksi, tuolla on tietysti aito ja alkuperäinen Neuvostoliiton Siperian Mersu. Sitten on text array, eli kun meillä on sellainen isompi tekstikenttä, mihin voi palauttaa, no mulle tuli heti viope mieleen, mutta siis isompi tekstikenttä, mihin voi kirjoittaa monta riviä tekstiä, silloin me käytetään text arraya. Täkejä, elementtiä, eli tässä me määritetään, että siinä on 8 riviä ja 50 kirjainta mahtuu rinnakkain siihen tekstareen. Ja sitten HTML5 toi mukanaan tällaisen rajoitetun input-kentän, eli tässä on periaatteessa meillä on tällainen input-kenttä, mutta sinne ei voida, siihen kun lähdetään kirjoittaa, niin se ei anna siihen muita vaihtoehtoja kuin nämä. Nämä ei ole siis listasta valittavissa, vaan kun lähdetään kirjoittaa, niin tällaiset on ainoastaan käytössä. No, me opittiin, että siis elementillä voidaan antaa yksilöllinen ID. Mutta nyt huomattiin, että näillä lomakkeiden, näillähän on niinku annettu name. Täällä ei ole ID:tä ollenkaan, vaan täällä on name. Ja sit siellä on myös tietysti se value. Ja kun tällainen lähetetään palvelimen, niin sinne muodostuu sellainen name value pari, eli car, Tesla esimerkiksi. Ja useammalla elementillä voi olla sama name attribuutti. Ja tämä on ihan kätevää silloin, kun meillä on checkboxi, josta käyttäjä voi valita vaikka 3 4:stä. Sitten me saadaan sieltä sellainen taulukko aikaiseksi, jossa on 3 elementtiä. Ja se on ihan jees, mutta tähän palataan sitten, kun käsitellään noita formeja palvelin puolella.
No näillä input-elementeille voidaan antaa kaikenlaisia attribuutteja. Esimerkiksi jos meillä on tuollainen email-tyyppinen elementti, niin sille voidaan antaa attribuutti placeholder, ja siihen antetaan arvoksi u@domain.com. Tämä on nyt se teksti, mikä näkyy siinä kentässä sillä niin kuin harmaana. Se on niin kuin antaa ohjeen, että käyttäjän tulisi syöttää tähän tällainen sähköposti. Jos me annetaan attribuutti required on required, niin se kenttä on silloin pakollinen täyttää, sitä formia ei pysty lähettämään, lomaketta ei pysty lähettämään ennen kuin se kenttä on täytetty. Sitten meillä on esimerkiksi min ja max, ja ne kertoo tietysti ääriarvot, eli jos me määritetään joku välirange, niin me voidaan määrittää, että siinä voi olla siis ykkösestä satasen sellainen liukusäädin. Myös päivämäärille voidaan antaa, että ainoastaan tämän vuoden päivämääriä voidaan käyttää, tai ainoastaan päivämääriä 80-luvulta tai tällaisia voidaan käyttää. No tässäkin oli vaan siis lyhyt intro tähän. Täältä löytyy esimerkiksi tällainen kuin HTML5 Doctor, josta löytyy aika kattava setti kaiken näköisiä. Täällä on mitäs mä nyt sanoin, artikkeleita. Löydettäisikö me täältä joku forma? No sieltähän löytyy. Tämähän nyt siis keskittyy aika paljon HTML5, mutta esimerkiksi näistä löytyy aika kattavat tekstit, että miten me voidaan käyttää. Eli tässä jos me laitetaan emails on required, tähän nyt voitaisiin tosiaan laittaa, jos tämä on XHTML, niin silloin meillä pitää olla required, on yhtä kuin required, mutta HTML:nä tällainen pelkkä required menee läpi. Ja nyt se email on pakollinen. No, kannattaa noita vilasta läpi. Tosiaan, netti on kyllä pullollaan. Tietysti englannin kielellähän se aina on, että eihän siinä löytyy kyllä suomen kielelläkin, mutta maailma menee englanninkieliseksi, ei maha minkään. Mutta kurkataanpas tänne näin. Eli nyt pari muutosta, eli mä nyt linkitin sen ulkopuolisen JavaScript-tiedoston tohon. Sen lisäksi mä oon lisännyt tällaisen formi HTML:n tänne näin. Tehdään täältä nyt ensimmäiseksi tänne näin linkki siihen. Eli tää on nyt suhteellinen linkki, tää ei ole absoluuttinen linkki. Jos tää olisi absoluuttinen linkki, niin me lähdettäis kertomaan, että tää löytyy jostain tällaisesta, mutta kun tää nyt löytyy mun localhostista, niin emme voida tuollaista muutenkaan tehdä. Niin tää on suhteellinen linkki, eli se löytyy samasta hakemistosta kuin tämä tiedosto. Ja niin kuin tässä nyt näkyy, näähän on samassa hakemistossa. Katsotaanpa. No niin, nyt meillä on tänne muodostunut linkki, josta me hypätään tähän toiselle sivulle. Ja enhän minä sille mitään tuollaista otsikkoa halua laittaa. Laitetaan sinne lomake. Mulla ei ole nyt oikeuksia tähän tiedostoon. No siis minähän äsken kopioin tämän tiedoston muualta. Joten mulla ei ole nyt oikeuksia. Pieni hetki. No niin, nyt minä omistan sen tiedoston, joten päästiin sitä muokkaamaan. Tuota missä se oltiin menossa. Otetaan tuolta toi. No lisätään tuosta nyt toi vaan. Lisätään se tänne formillekin tuohon. Noin. Ja tehdäänpä nyt sellainen, että päästäisiin tosiaan takaisinkin, niin tästä voitaisiin tehdä nyt linkki tuohon indeksisivulle. Ja nyt tuosta menee etusivulle ja tuosta menee lomakesivulle. Takasivua ei ole olemassa, sinne ei ole laitettu mitään linkkiä. No niin kuitenkin, nyt ollaan täällä lomakesivulla ja tähän on nyt tunnet aika lailla niin kuin kaikki mahdollinen, mitä vaan löytyy. Eli täällä on esimerkiksi
Esimerkiksi, mitäs, niin ei mulla tuolla ollut kalvoissa sanaa muuta. No niin, no. Eli jos aloitetaan nyt tästä, eli meillä on määritetty tällainen field set ensimmäiseksi, ja tämä tekee tällaisen laatikon, eli tämän sisällä on nyt jotain tavaraa. Sitten me annetaan sille tuollainen legend, eli se tekee sitten taas tähän field settiin, tähän laatikkoon tällaisen otsikkokentän. Ja sitten meillä on siellä sisällä ihan tällainen perusinputti, eli nimesi. Mä oon nyt tehnyt jokaisen näiden inputin jälkeen rivinvaihdon, ettei ne mene tähän samalle riville. Tämän siis saa fiksumminkin, mutta tässä vaiheessa me ei vielä osata fiksummin tehdä. Eli ensimmäisessä me vaan kysytään nimi. Ja tähän on annettu nyt arvo. Suoraan täällä koodissa lukee, että nimesi, joten tähän kenttään on tullut valmiiksi tämä sisältö, eli siinä on mun nimi, tai siis nimesi lukee siinä, mutta nyt mä laitan siihen oman nimen. Sitten tässä kakkosessa taas siellä lukee tuollainen UR domain, eli tämä on nyt vaan placeholder. Siinä ei ole siis, tätä ei voi kumittaa pois, mutta kun siihen jotain painaa, niin siihen tulee jotain. Ja täällä on tosiaan placeholderina kerrottu. Tämä on aika kätevä. Kätevä ominaisuus tulee tuollainen harmaalla tuonne taustalle, ja nyt sellainen näköjään myös kertoo, että tämä on tosiaan pakollinen, tämä kenttä pitää täyttää, koska sinne on laitettu tuo required. Sitten meillä on ikäkenttä täällä. Tämä on nyt tyyppiä age. No siinähän ei ole mitään järkeä, siis eikä kyllä näinkään, mutta näin se voisi olla. Tyyppiä age. Ei se nyt kyllä vaikuttanut siis jo fiksulta, olisiko se nyt number, olisiko se nyt jotenkin järkevä. No niin, nyt täältä me voidaan valita, ja sinne oli nyt annettu se minimi- ja maksimiarvo 0 ja 120, eli 120 pitäisi tuolla yläpäässä tulla limittinä vastaan. Klonks sinne tuli. Tää on nyt siis kenttä, on tyyppiä numeroja, sen nimi on tuo. Sitten meillä on puhelinnumero ja se on tyyppiä tell. Eli tää pitäisi sanoa, että joku puhelinnumero. En tiedä, tekeekö selaimet vielä tuolle kuinka tarkkaa kriteeriä, että osaako ymmärtää, että vitonen ei ole oikein puhelinnumero, mutta ehkä se voi olla, voihan se olla joku sisänumero. Sitten on kotisivu, eli URL-tyyppi, ja sekin on pakollinen. Voidaan ja nyt sellainen ilmoittaa, että se on pakollinen ja nämä punaisella merkkataan, koska nämä on väärin täytetty. Meneekö nyt läpi? Ei mene vieläkään. Nyt kelpas. AD, se vaatii tuon add-merkiä molemmille puolille jotain tekstiä. Ja sitten taas kotisivussa varmaan pitäisi olla jotain. Nyt se varmaan menee läpi, kun laitetaan omat kotisivut siihen. Eikö kelpuuta sitä nyt mukaan? Ilkeä setä. Nyt kelpaa sitten, ollaanko me mies, nainen vai jotain muuta sukupuolta. Tässähän täytyy olla tarkkana. Ei saa nykypäivänä enää laittaa mies ja nainen, sehän on syrjivää. Olen siis oikeasti tätä mieltä, mutta toisaalta myös Vesa Linja-Aho tulee ja hirttää mut munista, jos jätän vaan kaksi sukupuolta sinne. Niitähän on äärettömästi. Sinänsä puolihan on aika jännä. Tuossa. No nyt eksyin kyllä taas aiheesta. Tässä on sitten tällainen range, eli tämä muodostaa No aloitetaan, nyt mentiin vähän, hypittiin tässä, niin oli toi urli. Sitten oli tämä sukupuolihomma, eli nyt me käytettiin näitä radiobattoneita. Nämä on kaikki nyt samalla nimellä. Samalla nimellä, mutta niissä on jokaisessa eri arvo, eli näistä nyt käyttäjä voi valita vaan yhden, koska näiden nimi on sama ja tämä tyyppi on radio, niin me ei voida valita kahta, me valitaan vaan yksi näistä näin. Ja tosiaan näille määritetään nyt label, eli siis se on tämä otsikkokenttä, ja kun me kerrotaan tähän, että tämä label, kelle se on, niin tämä mies on labeli kentälle mail, joka on taas täällä sitten tämä ID. Ja nyt kun me painetaan tästä kohdasta mies, niin se menee tuohon, tai me painetaan kohdasta naiden, niin se menee tähän näin. Meidän ei tarvitse siis hiirellä
painaa tai sormella painaa tästä, vaan riittää, että me painetaan tästä. Ja se avainsana juttu tässä on nyt, kun me on käytetty tuota labelia, joka on laitettu johonkin, kohdistettu, eli se on kohdistettu nyt tähän näin. Me on saatu tällainen. Sitten tosiaan meillä oli tämä slideri tässä, eli tämä on tyypillä range, me määritetään nyt, se on ykkösestä sataseen, value on nolla, eli tämä on nyt ykkösestä sataseen, voitaisiin muuttaa siihen vähän, tosiaan vaikka nyt kolmonen, niin tota, nythän tässä on vain kolme pykälää, ykkösestä, ykkönen, kakkonen ja kolmonen, noin. Sitten meillä on tällainen päivänvalinta. Ja näin näköjään tota, Firefox ei anna näihin mitään, jos en nyt ihan väärin muista, niin Chromella taas tulee, tänne tulee ihan oikeasti nämä päivämäärät. Tässä tosiaan tota, vuosi on nakitettu kiinni, eli vuotta me ei voida vaihtaa, ja se johtuu siitä, että meillä on annettu tämä minimiarvo 1984 ja tämä maksimiarvo on 1984, että me pyöritään ainoastaan tässä 2 kuukauden sisällä. Sitten tuossa toisessa oli tämä herääminen, ja siihen voidaan laittaa siis kelloaika. Tämä on siitä jännää, että tämä on jenkkityylinen 12 tunnin kello. Sitten tässä on syntymäaika, mihin voidaan valkata ihan mikä tahansa. Päivämäärä. Mutta kuten huomataan, niin Firefox ei tätä handlaa vielä näitä kenttiä. Nyt en tää ilmeisesti hyväksy ihan mitä vaan tänne näin. Sitten meillä on värivalinta. Ja tää tulee näköjään Firefoxissa tällä tavalla, eli me voidaan täältä valita väri tai kirjoittaa se käsin. Mut sitten taas Chrome tekee tämän vaan tällaisen, antaa tällaisen hieman simppelimmän laatikon. Kuten huomataan, niin tässä on vielä selaimen välillä eroja, eli nyt tullaan sellaiselle alueelle, missä selaimet toimii vähän eri tavalla. Eli nämä pelaa ihan hyvin, nämä peruskentät, nyt kun mennään tällaisen päivämäärien kanssa telmimiseen, niin niissä on sitten eroja. Mutta nämä ongelmat voidaan taas sitten ratkoa esimerkiksi käyttämällä jQueryä, johon päästään sitten tuossa myöhemmin. Sitten meillä oli tää drop-down-menu, eli täältä me voidaan valita yksi auto valmistaja, tosiaan defaulttina oli Lada, mutta mehän uskotaan sähkövoimaa, joten Tesla alle, ja nyt opiskelu, jos painetaan L, niin tuotantotaloudesta löytyy L, jos painetaan Ötä, eikö Ätä näköjään, mulla on tässä siis tässä mun koneessa on tanskalainen näppäimistö, niin vähän ei osunut oikein se, Ätä löytyy. No joitakin löytyy, ruotsalaista oota ei löydy mistään, niin tänne ei tule mitään valintaa, mutta tietotekniikkaa, ja sitten sieltä voidaan valita tietotekniikka. Eli se oli toteutettu. Eli tässä oli ensin tämä auto, oli tällä selectillä, name car, ja sitten siellä on nämä valued, sitten tämä opiskeluhomma oli tällä input list program, ja sitten meillä on data list tähän kyseiselle program listalle. No sitten meillä on tämä tekstareaali, 8 saraketta ja 50 riviä, sinne on laitettu valmiiksi tänne tekstikentän sisälle on laitettu teksti, eli se taas tulee tohon kohtaan, eli se on täällä sisällä. Sitten meillä on täällä seuraavaksi tiedosto, eli voidaan valita joku tiedosto, joka me halutaan ehkä uploadata. Sitten meillä on search, tämä ei sinänsä tuon nykypäivänä vielä niin kuin tuolla defaulttina mitään ruksinsa siihen toi. Sitten on testinappula, eli tässä on vaan ihan siis button, tällaisen siis perusnappulaankin voi lisätä, ja nyt mä oon laittanut tähän nappulaan tietysti JavaScriptia vähän, eli täällä on click, joka suorittaa tällaisen alertin, tää on tungattu suoraan tää JavaScript-koodi tähän on klikkiin, eli se vaan antaa tuollaisen alertin. Ja sitten viimeisenä on tuo submit lähetä, ja mihin tämä formi menee. No tämä olisi menossa nyt sellaiseen tiedostoon kuin 4.html. Ja nyt jos me painetaan täältä lähetä, niin eihän meillä ole täällä olemassa sellaista tiedostoa, eli tulee file not found.
Mutta näin me saatiin siis elementtejä tänne näin. Kyllä, kyllä. Nämä on siis oleellisia tietysti. Oleellisia tietysti osata, koska näitähän nyt löytyy joka puolelta. Eli jos me nyt täältä vaikka otetaan page setup, niin täältähän löytyy sitten jo omalla tavallaan niin kuin tällaisia. Jos otetaan vaikka tosta toi, täällä meillä on input-kenttä ja niin päin pois. Näitä on ihan niin kuin joka puolella. Täältä löytyy hakukenttä ja näin päin pois. Eli niitä on joka puolella. Se on se, tosiaan sitä JavaScriptillä, kun yritetään tulostaa, niin me voidaan käyttää sitä konsolelogia ja alertteja. Me voidaan promptilla kysyä kyllä käyttäjältä jotain, että tulee sellainen pomppa, sellainen dialogi. Ei kukaan sellaisia halua nähdä sellaisia dialogeja pomppimassa, ne häiritsee. Tällaiset input fieldit ajaa sen saman asian ja näin häiritse käyttäjää sitten pompis siihen ruudulle ympäri kyliä. Mutta semmoiset oli lomakkeet. Nyt on niinku hotomelot pulkassa.